Mä oon tehnyt tähän ihan vanhanaikaisen esitelmän, mikä siis ihan sen takia, kun tää on nyt juhla ja sanotaan nyt, että mä olisin laiska, että viittänyt lähteä PowerPointteja tekemään. Ja tämä mun aiheeni on todella elämän valintoihin liittyvä katumus ja katkeruus, joka tietyllä tavalla kyllä ihan oikeassa liittyy myöskin sitten elämän tarkoitukseen. Joo, ja vaikka tämä aihepiiri saattaa tuntua vähän oudolta, niin kuin sanotaan, jos ajattelee tämänhetkistä tilannetta, niin tämä on kuitenkin aika ajankohtainen. Mä tuun sitten tässä lopussa myöskin tähän, miksi tämä on ajankohtainen juttu. Eli lähdetään sitten, koittakaa pysyä hereillä. No niin, kirjailija Tuomas Kyrön luoma kuvitteellinen mielensä pahoittaja hahmo kirjoittaa lehtien yleisön osastoihin erilaisia valituskirjeitä ja pahoittaa mielensä sekä arkielämän asioista että maailman tapahtumista. Mielensä pahoittaja hahmo kuvaakin osuvasti muutamaa katkeruuteen liittyvää ominaisuutta. Asioita katsotaan negatiivisen suodattimen läpi, paheksuen erilaisia asioita ja elämän menoa. Katkeruus on tunne, joka syntyy kokemuksesta, jossa henkilö tuntee tulleensa väärin kohdelluksi tai jäänensä vaille jotakin arvokkaana pitämänsä asiaa. Katkeruutta voi aiheuttaa myös vahva kokemus siitä, että ei ole itse voinut vaikuttaa elämäänsä. Katumus puolestaan on tunne, joka syntyy silloin, kun henkilö ajattelee tehneensä väärän valinnan tai ratkaisun tai toiminensa joko itseä tai toisia vahingoittavalla tavalla. Katkeruus nostaa esiin uhriksi joutumisen kokemuksen ja katumus synnyttää itsesyytöksiä. Katkeruuden taustalla on pettymyksiä ja käsittelemätöntä surua, kateutta, vihaa ja loukkaantumisia. Katkera ihminen ajattelee olevansa itse syytön ja aina oikeassa. Katkera ihminen voi myös ajatella, että silloin kun toiselle tapahtuu jotakin ikävää, hän on ansainnut sen. Katkeruuden myötä ihmiset luopuvat omasta vastuustaan ja omaksuvat uhrin roolin. Katkera ihminen voi kärsiä suhteettomasta vihaisuudesta sekä vaikeudesta säädellä sen ilmaisua. Viha voi ilmetä sanallisina hyökkäyksinä katkeruuden kohdetta syyttäen. Se voi joskus myös yltyä suoranaiseksi raivoksi, jolloin mikään järkipuhe ei tehoa. Katkerat ihmiset voivat myös yrittää pinnistellä katkeruutensa ilmaisun estämiseksi ja vetäytyä sosiaalisista kontakteista. Monet katkeroituneet henkilöt eristäytyvät potemaan katkeruuttaan siitäkin huolimatta, että se tuo tullessaan yksinäisyyttä. Katumuksen lähteitä on monia. Jyväskylän yliopiston lapsesta aikuiseksi tutkimuksessa, jossa on seurattu samoja henkilöitä jo yli 40 vuotta, kartoitettiin 50-vuotiaiden katumuksen kohteita. Noin puolet, tarkkaan ottaen 54%, katui jotakin. Suurin ja yleisin katumuksen kohde oli opiskelu. Seuraavaksi tulivat perheeseen ja vanhemmuuteen liittyvät asiat, ja perhekatumuksiin liittyvät myös esimerkiksi vanhemman alkoholismiin liittyvät asiat. Kaikista tutkittavista alle 10% katui parisuhdeasioita. Kaduttiin sitä, ettei erottu ajoissa ja toisaalta sitä, ettei kohdeltu puolisoa tarpeeksi hyvin. Katumusta voi synnyttää myös tunne siitä, ettei ole huolehtinut omasta terveydestään tai hyvinvoinnistaan riittävästi. Tämä on tyypillistä erityisesti silloin, kun ihmisellä on elämää hankaloittava sairaus. Tilanteen aiheuttamat itsesyytökset voivat kääntyä myös muiden syyttelyksi, esimerkiksi niin, ettei ole voinut panostaa omaan hyvinvointiin, kun on pitänyt huolehtia muista. Katuminen ja katkeruus ovat osin yhteydessä toisiinsa. Varsinkin vanhuudessa, jossa ihminen tuntee, ettei elämällä ole enää paljon annettavaa, voi katumus muuttua katkeruudeksi. Usein katuminen liittyy liian nopeaan ajan kulumiseen ja siihen,
että vasta iäkkäänä ihminen ymmärtää elämän arvokkuuden. Hänellä voi olla tunne, ettei olekaan elänyt sellaista elämää, mitä oli toivonut, ja ihminen voi huomata, että on elänyt elämänsä muiden ehdoilla ja muiden tahtotilan mukaisesti. Sama koskee työntekoa. Silloin ihminen kokee uhranneensa elämänsä työnteolle, tai hän syyttää itseään, ettei ole panostanut tarpeeksi työuraansa. Jotain tärkeää on jäänyt työn varjoon tai työn kautta saavuttamatta. Tilanteissa, jossa ihmisen elämänpiiri on kapeutunut eikä elämässä ole juurikaan vaihtelevia sisältöjä, voi katkeruudesta syntyä keskeinen elämän sisältö, jota ylläpidetään uhriutumis- ja kostofantasioilla. Silloin katkeruuden tunteesta tulee niin tärkeä elämän osa, ettei siitä haluta eikä sitä voida luopua. Samalla katkeroitunut ihminen tekee itsestään marttyyrin. Katkeruuden taustalla on usein kokemus, joka on traumatisoinut henkilön. Tämä kokemus voi olla kaukaa lapsuudesta tai nuoruudesta. Saksalainen professori ja psykiatri Michael Lindén on tutkinut katkeruutta ja löytänyt siitä piirteitä, jotka muistuttavat pitkittynyttä traumaperäistä stressihäiriötä. Hän näkee katkeruuden kuitenkin aivan omanlaisena ilmiönä, josta hän käyttää nimitystä pitkittynyt traumaattinen katkeruushäiriö. Linden esittää, että sen diagnostisina kriteerinä ovat taustalla on yksittäinen poikkeava elämän tapahtuma. Henkilön negatiivinen psykologinen tila on kehittynyt tämän tapahtuman seurauksena. Koetut tunteet liittyvät katkeruuteen ja epäoikeudenmukaisuuteen. Koettu tapahtuma on toistuvasti henkilön mielessä, ei ole toista diagnoosia, joka sopii henkilön kokemuksiin. Tapahtumasta on kulunut vähintään 3 kuukautta. Hän näkee eron pitkäaikaisen traumaattisen stressireaktion ja pitkittyneen traumaattisen katkeruushäiriön välillä siinä, että kun ensin mainitussa syntyy pysyvästä paniikkireaktiosta johtuva hälytystila, niin jälkimmäinen ei aiheuttaa pysyvää pelkoa, vaan vihaa ja avuttomuutta. Uhriutumisen tunteella on myös perusteensa. Monet katkerat ihmiset ovat todellakin olleet satuttavien olosuhteiden uhreja. He ovat joutuneet tilanteeseen, jossa ei ole syystä tai toisesta ollut mahdollisuuksia käsitellä sitä omaa haavoittuvuutta. Ainoa mahdollisuus on ollut pitää kaikki omana tietona, jolloin paha olo säilytään tunteiden varastoon. Tunnelukot estävät negatiivisista tunteista puhumisen, jolloin haavoittuvuuden seurauksena syntyneet kielteiset tunteet alkavatkin projisoitua oman käyttäytymisen kautta sosiaalisen ympäristöön. Elämää ei opita kirjoista. Viisaus syntyy opittujen tietojen ja taitojen sekä läpikäytyjen elämänkokemusten kautta. Varsinkin vanhat ihmiset ovat ehtineet kokea elämässään monenmoisia asioita, jotka tarjoavat viisauden lähteitä. Katkeruudesta kärsivät ihmiset ovat kuitenkin jättäneet käyttämättä näitä mahdollisuuksia. Heille elämä on ollut vihan ja avuttomuuden ohjaamaa taistelua, ja oma elämä on määrittynyt uhrin roolista käsin. Vaikeista asioista puhumisen ja tunteiden ilmaisun estymisen taustalta löytyy 2 suomalaiseen kulttuuriin liittyvää tekijää. Nämä ovat vaikenemisen kulttuuri ja yksin pärjäämisen perinne. Jenni Spennari, Laura Kallatsa ja Kati Tervoniemelä yhdistävät vaikenemisen kulttuurin sotien aikaisen ja sodan jälkeisen sukupolven aikaa. Tämä koskee erityisesti miehiä, joilla oli sotakokemusten vuoksi erityisiä vaikeuksia tunne-elämässä. Kärsimyksistä vaiettiin sekä yksilötasolla että henkilökohtaisessa elämässä. Ja vaikenemisen kulttuuri siirrettiin myös lapsille. Nykyisin puhumattomuus perheissä voi liittyä myös vakaviin ongelmiin, kuten hyväksikäyttöön, väkivaltaan, päihdeongelmiin ja mielenterveyden ongelmiin. Niiden salailu saattaa johtaa puhumattomuuden kierteeseen, joka sulkee sisänsä sekä vanhemmat että lapset. On opittu, ettei kipeistä asioista puhuta. On opittu välttelemään omien tunteiden kohtaamista, käsittelemistä ja sanoittamista. Näin myöskään toisten tunteille
ei osata antaa tilaa. Vaikenemisen kulttuuri voisi olla nimeltään myös näennäisen selviytymisen kulttuuri. Tässä kulttuurissa jokainen yksilö joutuu selviytymään yksin kuormittavista asioista. Hänellä ei ole tilaa eikä lupaa ilmaista tarvitsevuuttaan tai heikkouttaan. Suomessa on vahva yksin pärjäämisen perinne ja sille on annettu oma nimikin. Se nimi on sisu. Suomessa sisukkuus on arvostettu ominaisuus ja sen synonyymina on periksiantamattomuus. Se on kykyä kestää vastoinkäymisiä, joskus yli omien voimavarojen. Kun pitää pärjätä omin avuin, ei edes kriisitilanteissa sovi hakea apua. Sisukkuuden kääntöpuolella on kuitenkin turvattomuuden kokemus, koska turvattomuus on osin sitä, ettei uskalla pyytää apua. Mikä sitten avuksi katkeruuteen ja katumiseen? Katkeruudesta ja katumisesta irrottautumisessa keskeinen asia on anteeksianto. Anteeksiannon kohde vain on eri. Katkeruudesta kärsivän pitää antaa anteeksi katkeruuden kohteelle ja katujan pitää olla armollinen itselleen. Tunteiden tasolla katkeruudesta vapautuminen edellyttää vihaan liittyvän tunnelukun avautumista ja katumisesta luopuminen syyllisyyden tunteen lievittämistä. Molempiin liittyvän häpeän tunteen käsittely auttaa selviytymisessä. Koska katkera ihminen ei yleensä tiedosta omaa katkeruuttaan, on tunnelukkojen avaaminen vaikeaa ilman muiden apua. Katumusta kokeva henkilö voi selvitä itselleen anteeksi antamisesta omin voimikin, mutta siinäkin on muiden antama tuki prosessia edistävä tekijä. Ammattiavun saaminen katkeruuteen on ongelmallista sen vuoksi, ettei katkeruutta katsota mielenterveyden häiriöksi, eikä sitä lääketiede diagnosoi. Katkeran ihmisen seura voi olla ahdistavaa ja energiaa vievää, varsinkin silloin, jos kyseessä on joku, jonka kanssa on vain tultava toimeen, esimerkiksi oma vanhempi tai puoliso. Tärkeää on pitää sopiva tunnetason erillisyys toisen tunteisiin, eli kriittisyyteen ei pidä vastata kriittisyydellä. Ajan myötä elävä vuorovaikutus saattaa vähentää katkeruutta, erityisesti silloin, kun se johtaa katkeroituneen henkilön kokemukseen kuulluksi tulemisesta ja arjen paremmasta sujumisesta. Anteeksi antamisen edellytysten pohtimiseen liittyy ajatus jonkin korvattavuudesta. Pelkästään sen pohtiminen, mikä on katkeruuden henkinen tai materiaalinen hinta suhteessa kärsimykseen, vaikuttaa kostofantasioiden vähentymiseen ja lievittää vihan tunnetta. Todellisuudessa voi olla mahdoton ajatus saada toiselta hyvitystä anteeksipyynnön muodossa vanhoista haavoittuvuutta aiheuttaneista teoista, mutta mielikuvienkin tasolla hyvitysmuotojen konkretisointi antaa itselle vaihtoehtoja sille, että anteeksianto on mahdollista. Tunnereaktiot pohjautuvat uskomuksiin, joita ihmisellä on itsestään. Tunnelukot pohjautuvat uskomuksiin, joita ihmisellä on itsestään, toisistaan ja elämästä ylipäätään. Katkeroitunut ihminen ajattelee ehdottomuudessaan niin, että hänen uskomuksensa ovat totta. Hänelle on pitkän ajan kuluessa muodostunut uskomus katkeruutta aiheuttaneen henkilön persoonallisuudesta, motiiveista ja tavoitteista. Mitä kauemmin nämä uskomukset elävät, sitä varmemmin niitä pidetään totuuksina. Katkeroitunut ihminen voi liittää toisen persoonaan pääosin negatiivisia ominaisuuksia, pitää hänen motiivejaan pahansuopoisuudesta kumpuavina ja tavoitteita epäeettisinä. Uskomukset ovat kuitenkin uskomuksia, eivät tosiasioita. Näitä uskomuksia voidaan muuttaa, jos on mahdollisuus pohtia vaihtoehtoja. Ratkaisukeskeisessä terapiassa mietitään esimerkiksi vaihtoehtoisia tarkoitusperiä
ihmisten taustalla oleville motiiveille. Onko negatiiviseksi tulkitulla motiivilla kuitenkin joku hyvä tarkoitus? Jos on, niin mikä se on? Miksi tämä hyvä tarkoitus on jäänyt huomaamatta? Onko teon motiivi, jonka katkeruutta kokenut henkilö on kokenut haavoittavaksi tulkittavissa toisin? Voidaanko esimerkiksi alistamiseksi koettu teko tulkitakin huolenpidoksi? Onko toisen elämään puuttuminen tulkittavissa toisen suojelemiseksi? Ovatko keinot näissä tilanteissa vain olleet vääriä? Sanoilla luodaan todellisuutta, eli asioiden kuvaaminen toisin voi muuttaa myös uskomuksia todellisuudesta. Entiset uskomukset on mahdollista poistaa siten, että perustelut niille muuttuvat. Tämä ei ole helppoa, mutta toki mahdollista. Sekä myönteiset elämänkäänteet että kielteisiksi koetut tapahtumat sisältävät aina oppimisen elementtejä. Oman elämäntarinan työstäminen on psyykettä koostava kokemus. Erityisesti vanhoille ihmisille eletty elämä on oman tarinan työstämisen kannalta aarrearkku. Kaikki ihmiset hyötyvät, kun on mahdollisuus kirjoittaa ja kertoa omaa elämän tarinaa. Myös katkeroituneet ihmiset, jotka ovat eläneet vain kadun varjoisella puolella. Heidän katkeruuttaan voidaan lievittää, jos on olemassa mahdollisuus työstää heidän kanssaan elämäntarinaa niin, että tarinassa pääpaino on vaikeiden tilanteiden voittamisessa ja selviytymisessä silloinkin, kun elämässä on ollut mahdollisia kriisitilanteita. Tämä näkemys sisältää paljon yhtymäkohtia logoterapiaan, joka varsinkin ikäihmisten psyykkisessä auttamistyössä on erinomainen menetelmä. Katkerien ihmisten on vaikea kokea toiveikkuutta, koska sitä ei juurikaan ole ollut elämässä. Myöskin palvelujärjestelmään on vaikea luottaa, koska se ei ole pystynyt poistamaan katkeran ihmisen pahaa oloa. Katkeran ihmisen itsesääli kulminoituu usein vanhuudessa somaattisina oireina ja vetoavina lausahduksina. Tulis kuolema ja korjaisi pois. Todellisuudessa tämä voi olla avunpyyntö, jota katkeran ihmisen on vaikea suoraan ilmaista. Epäsuoriin avunpyyntöihin liittyy kuitenkin pieni toivon kipinä. Kumpa joku minut huomaisi. Ihmisen toiveikkuutta ei kuitenkaan vahvisteta sillä, että vajotaan hänen kanssaan säälin syövereihin, vaan se tapahtuu hyvän huolenpidon ja turvallisen elinympäristön avulla. Kaikki asiat, jotka vahvistavat ihmisen kuvaa elämän hallittavuudesta, vaikkapa toisten tuella, lisäävät myös hänen toiveikkuuttaan pärjäämisen suhteen. Huolestuttavaa on, että yhä useammat nuoret ihmiset tuntevat myös katkeruutta. Tämä selviää sisäministeriön tuoreesta tutkimuksesta, jossa selvitettiin suomalaisten turvallisuuden tunnetta. Yle uutisoi 6. marraskuuta, että nuoret aikuiset kokevat katkeruutta ja huolta siitä, ettei elämä kanna. Joka 10. suomalainen pitää hyväksyttävänä sitä, että tavoitteita on hyväksyttävä ajaa joissakin tapauksissa väkivalloin. Nuorista miehistä näin ajatteli joka 4., naisista ei yksikään. Mistä nuorten miesten katkeruus ja viha kumpuaa? Jyväskylän yliopiston psykologian dosentti Marja Kokkonen muistutti Ylen jutussa, että alle 30-vuotiaat ovat kokeneet lyhyen ajan sisällä monta poikkeustilaa, eikä takarajaa näy. Taipumus primitiiviseen väkivaltaan kertoo paitsi katkeruudesta, myös siitä, että yritetään saada tapahtumille aikaraja. Ikävät tapahtumat halutaan lopettaa oman käden kautta, koska muut vaikuttamiskeinot koetaan mahdottomiksi. Kyse on Kokkosen mukaan selviytymiskeinoista. Nuorilla miehillä ei ole tapana purkaa omaa turhautumistaan kahden kesken, kuten naiset usein tekevät. Väkivaltaiset ajatukset kulkevat käsi kädessä yhteiskunnallisten kriisien kanssa, ja näitähän on viime vuosina riittänyt. Nuorten miesten katkeruus ja valmius turvautua voimakeinoihin voi tehdä myös ääriliikkeet entistä houkuttelevimmiksi. Näin katkeruuden seuraukset
voivatkin siirtyä yksilötasolta yhteiskunnallisen elämän ilmiöiksi, jotka lisäävät kaikkien pahoinvointia ja elämän turvattomuutta. Tämän kehityssuunnan ehkäisemisessä poliittisilla päättäjillä on suuri vastuu. Poliittisilla päätöksillä on aina mielenterveysvaikutuksia, joita on syytä arvioida. Empatian pitää olla myös politiikan ohjenuorana, toisin kuin jotkut päättäjistämme ovat väittäneet. Katkeruus ei katoa uhkakuvia luomalla, vaan yhteisöllisyyttä ja sosiaalista pääomaa rakentamalla. Kiitoksia.